Nyt mä aloin miettiä, että pitääks lausua Azkabanin vanki vai Azkabanin vaskabani. Missä on velhojen sosiaaliturvajärjestelmä? Jotain velhojen kannattaisi oppia myös jästeeltä. Sillä vaan nyt sattuu olemaan puhuva peili. Minulla on käsi vielä kipeä. En voi pelata hoispausta. Moikka, mä oon Bimbobooken Laura. Kevät on saapunut, huhtikuu on saapunut, aurinko on saapunut ja Harry Potter ja Azkabanin vanki on saapunut. Nyt mä aloin miettiä, että pitääks lausua Azkabanin vanki vai Azkabanin vaskabani. Harry Potterin sarjan kolmas kirja on saapunut keskuuteemme ja on aika aloittaa kolmas Harry Potter lukuvlogi. Kun me Minnan kanssa alettiin suunnitella tätä Harry Potter lukumaratonia ja tehtiin se aikataulu tälle lukemiselle, eli mitkä luvut pitää niin kuin minäkin viikkoina lukea, niin mä mietin, että missäkään kohtaa tulee se vaihe, että mä jään jälkeen siitä tahdista. Ja selvisi, että se viikko oli viikko numero 7, eli ensimmäinen viikko tätä kolmatta kirjaa. Ei kun viikko numero 9. Kattokaa, kun en osaa nää mennä laskeekaan. Viikko numero 9, sillä tosiaan nyt on toinen viikko tätä kolmas kirjaa, ja mä aloitan tän vasta nyt. Mä en viime viikolla lukenut sivuakaan Harry Potteria, koska en edes tiedä minkä takia, mutta tällä viikolla pitäisi sitten puolet lukea tästä kirjasta, niin mä oon takaisin ajoissa, tai siis siinä lukusuunnitelmassa, ja mä veikkaan, että se onnistuu. Mä oon tosi innoissani tämän kolmannen kirjan lukemisesta, koska tässähän me tutustutaan tietenkin Sirius Mustaan, joka on yksi mun lempparihahmoja. Tietenkin Lupin tulee myös. Me päästään matkustaan poimittaislinjalla, joka ei ole mulle niinku mitenkään hirveän iso tai tärkeä juttu, mutta kun se on tämän kuvitetun kirjan kannessa, niin jotenkin tämä versio on saanut mut tykkään poimittaislinjasta huomattavasti enemmän kuin mitä aikaisemmin. Mä taisin tuossa edellisellä lukuvlogilla sanoakin, että tämä kolmas kirja on jollain tavalla mulle kaikista tärkein Potteri. Ja mä oon paljon nyt miettinyt sitä, että mistä se johtuu. Ja se johtuu varmasti siitä, että tää on viimeinen kirja, jota mun ei tarvinnut odottaa. Tai siis mä muistan, että neloskirja oli sellainen, minkä mä jo menin tavallaan ostamaan kaupasta silloin heti ilmestymispäivänä. Ja se oli jo tosi iso hype. Mutta nämä kolme ensimmäistä kirjaa oli sellaisia, että mä tavallaan niin kuin luin niitä mun omassa tahdissa, omassa vauhdissa. Ja mun piti odottaa sitä neljättä kirjaa mun mielestä kuitenkin aika pitkään sitä suomennosta, joten mä ehdin lukea aika monta kertaa tämän kolmannen kirjan, koska tietenkin mä halusin lukea sitä uusinta kirjaa näistä kolmesta, mitkä nyt mulla oli siinä kohtaa käsissäni. Sellaiset on tällä hetkellä mun ajatukset. Innolla lähden lukemaan. Mulla on kevään ensimmäinen jätskikin ja sen innoittamana ja energisoimana mä alan nyt tätä lukuprojektia. Tästä se lähtee. Käy tietenkin sääliksi Harrya, joka joutuu olemaan noiden sukulaisistensa kanssa koko kesän eristyksissä, mutta kyllä mua silti valtavasti naurattaa tää Ronin puhelinsoitto. Miten se ei muka tiedä, miten puhelinta käytetään? Tai siis mun mielestä on hämmentävää, että kuinka vähän sen isä tietää tavallaan jästitavaroista, vaikka se tekee uraa niiden parissa ja on tosi kiinnostunut niistä myös vapaa-ajalla. Mä olin aivan täysin unohtanut, että Weasley voittaa tämän jonkun aivan randomin kilpailun, mistä ne sai rahaa. Ja nyt mä aloin miettiä, että oliko tässä mitään muuta merkitystä kuin se, että kutka näkyy tässä lehdessä, että Sirius Musta voi bongata sen tästä kuvasta ja että ne saa niin paljon rahaa, että Ron saa uuden taikasauvan. Okei, Marge-täti on nyt paisutettu, leijäilee jossain katossa ja Harry juoksi pakoon. Siis mun mielestä tämä tapahtuma osoittaa sen, kuinka edesvastuutonta on laittaa Harry vuodesta toiseen kesälomaksi Dursleille. Siis ihan oikeesti, se voisi mennä Weasleyn luokse. Siis mä oon aivan varma, että Vernon sitä ja Petunia täti, nyt kun ne tietää, että sitä taikuutta ei saa nyt vaan kitkettyä enää pois siitä pojasta, niin olisivat varmasti tosi iloisia ja antaisivat ihan mielellään suostumuksen laittaa Harry ainakin muualle. Mutta kun siis se, että Harryn oleminen niin kauheissa oloissa on ensinnäkin siis todella julmaa,
siellä rikotaan kaikkia mahdollisia ihmisoikeuksia mun mielestä. Ja sit se, että se on myös todella suuri riski koko taikamaailmalle. Koska siis, niin kuin näkee, niin Harry ei pysty pidättelemään niitä voimiaan. Vaan niin kuin käy tällä tavalla, että sitten Marketati siellä paisuu. Ja sitten täytyy tulla ja pyyhkiä muistot ja kaikki. Siis paljon järkevämpää olisi, että Harry olisi jossain muualla. Mun mielestä on ihan käsittämätöntä, että se saa olla siellä kotona. Mä aloin itse asiassa nyt myös vihdoinkin kuunnella Potterless-podcastia, jossa siis ideana on, että aikuinen mies, joka ei ole koskaan aikaisemmin lukenut Pottereita, mut on nähnyt niitä leffoja, mikä nyt mun mielestä on vähän leimiä. No joka tapauksessa hän lukee nyt nämä Potterit ja kommentoi niitä aina sitten siinä podcastissa. Mä ajattelin kuunnella niitä nyt sillä tavalla, että mä oon kuunnellut ensimmäistä kirjaa käsittelevät podcast-jaksot. Nyt mä oon siinä kakkoskirjaa käsittelevissä jaksoissa. Ja musta tuntuu, että mä kuuntelen sitten, että aina kun mä oon tavallaan lukenut ne luvut, mitä käsitellään niissä podcast-jaksoissa, niin sit mä voin tavallaan jälkikäteen kuunnella, miten hän ajattelee siitä. Ja on ollut tosi hauska päästä kuuntelemaan muiden keskusteluja Potterista. Pitäis varmaan etsiä muitakin Potter-podcasteja, koska Potterit kiinnostaa. Ja on ihanaa, että ne kiinnitti huomiota tiettyihin samoihin asioihin, mihin mä kiinnitin, mutta kommentoi tosi hauskasti myös sellaisia asioita, mitkä mä sit annoin vaan mennä ohi. Mä huomaan, että näissä kirjojen aluissa käytetään jonkun verran näitä niin kuin lisähuomautuksia suluissa. Ja mä mietin, että onkohan mä tästä ottanut sen tavan, koska mulla oli jossain kohtaa teininä tapana kirjoittaa tosi paljon sellaisia mukanokkelia lisähuomautuksia sulkuihin. Niin onko sekin Potterista peräisin vai onko nyt joku kaikki teinit tekee sellaista, kun ne luulee, että ne on kauhean hauskoja ja fiksuja? Ai niin, sä näkee siis Siriuksen tässä. Ei ole käyttäjä, vaan Siriuksen. Mut siis tosta poimittaislinjasta, joka nyt pamahtaa ilmeisesti paikalle, on pakko sanoa, että ihan todella huono systeemi, että se tulee paikalle, kun heilautat sauvakättä. Koska siis ihmistä heilauttaa varmasti sauvakättä tosi usein vahingossa. Koska tässäkään ei tarvinnut olla aietta. Sun ei tarvinnut ajatella vaikka sitä poimittaislinjaa, koska Harryhän ei edes tiedä poimittaislinjasta. Kuinka monta kertaa velhot ja noidat vaan heilauttaa sauvakättä, ja sit se poimittaislinja vaan ilmestyy sinne paikalle ihan turhaan. Jos sen takia kauhean usein, niin tuleeko siitä jotain sanktioa, koska ei se varmaan ole kauhean hyvä, että se vaan niinku pomppii paikasta toiseen turhaan. Siis ei edes tässä poimittaislinjan kuskin nimi on Ernie Rysky. Kertoo varmaan aika paljon siitä kyydistä. Siis edelleenkin sarjassamme en ymmärrä velhojen tapaa matkustaa. Siis poimittaislinja on varmaan niinku yksi epämiellyttävimmistä tavoista velhomaailmassa matkustaa. Siis jopa epämyellyttävämpi kuin porttiavain ja hormipulveri. Plus se on aika hidas. Ei mitään järkeä. Jotain velhojen kannattaisi oppia myös jästeiltä. Jästeille on sanottu, että mustalla on ase. Metallista taikasauvaa muistuttava esine, jolla jästit tappavat toisiaan. Totta. Tämä on tosi hauska, koska tosi monet sellaiset epäloogisuudet mä kuittaan Pottereissa vaan, no, mutta hei, se on taikamaailma, en mä voi ymmärtää. Esimerkiksi se, että miten Hedwig saapui vuotavaan noiran kattilaan vaan 5 minuuttia sen jälkeen, kun Harry saapui sinne poimittaislinjalla. Mut taikapöllöt vaan tietää. Mut just sit sen takia mun mielestä on niin hämmentävää, että taikaministeriö ei pysty erottelemaan, että kuka tekee taikoja vaikka jossain kotitaloudessa, vaan että Dobbyn rikkeet laitetaan Harryn kontolle. Kyllä nyt taikamaailmassa pitäisi pystyä sellaisia asioita hoitamaan. Tai se, että perus kaikilla velhoilla olisi vaikka tarpeeksi rahaa elämiseen. Missä on velhojen sosiaaliturvajärjestelmä? Mä oon oikeasti edelleenkin ihan tosi järkyttynyt siitä, että Ron oli kokonaisen vuoden ilman toimivaa taikasauvaa. Luulis, että jos niillä ei itsellään nyt oikeasti olisi ollut rahaa, niin ne olisi saanut jostain säätiöstä vaikka rahaa. Koska miten Ron, eihän Ron voinut oppia mitään koko kakkosvuonna, mihin tarvii taikasauvaa. Eli käytännössä ihan kaikki. No niin, mä lopetan nyt siitä aiheesta ränttäämisen. Mä jatkan tätä lukemista. Kysymys. Saako Harry avata viistukujaan portin taikasauvalla vaan sen takia, että hän saa nyt tehdä ihan mitä taikoja vaan, koska Sirius musta on hänen perässään? Vai saako alaikäiset avata viistukujan portin? Onko se taikomista? Tavallaan se vaan naputtelee tiiliseinään taikasauvalla. Mutta miten jos joku alaikäisen pitäisi päästä viistokujalle ilman vanhempia, että se vanhemmat eivät pääse mukaan ostoksia tekemään, niin joutuuko se sitten odottamaan jotain täysikäistä, joka avaa sen sille, vai saako se napsautella itse sitä?
Voi kirjakauppias raukkaa, joka joutuu myymään hirviökirjaa hirviöistä ja näkymätöntä kirjaa näkymättömyydestä. Ei ole helppoa. Vain taikamaailman juttuja. Härin huoneessa vuotavassa noinakattilassa on peili, joka sanoo pihisevällä äänellä: käy tappioon tuomittua taistelua, kultaseni. Ja siihen ei puututa sen enempää. Sillä vaan nyt sattuu olemaan puhuva peili. Mä todellakin ymmärrän Hermionea. Kyllä muakin kiinnostaisi tietää, miten velhot opettaa jästeistä. Todellakin menisin jästitietoon. Plus se olisi helppoa. Hermione ei tietenkään mieti sitä sillä tavalla, mutta sitä voisi itse miettiä sillä tavalla. Mieluummin mä otan todellakin jästitiedon kuin ennustamisen. Milloin vaan. Voi 13-vuotiaan pojan uhoa. Luulivatko he, ettei hän osaisi itse huolehtia itsestään? Hän oli karannut Lordi Voldemortin käsistä jo kolmasti. Hän ei ollut aivan avuton. Niin, kerran sä olit vauva ja kahdella kerralla sulla on ollut aika hyvä tuuri ja sä oot saanut apua. En nyt ihan vielä lähtisi niinku uhittelemaan. Potterlessissa puhuttiin siitä, että kuinka selkeästi J.K. Rowlingilla on tapana pedata tavallaan jotain juonikuviota sillä tavalla, että ihmiset ajattelevat, että toi tyyppi on pahis. Mutta se on aina joku muu kuin se ensimmäinen, jota osoitetaan. Ja tämähän on tietenkin ihan tosi tavallista varmasti lasten ja nuorten kirjoissa, mutta mä en jotenkin kiinnittynyt siihen aikaisemmin huomiota, että se on niin selvä. Esimerkiksi nyt, kun ne on tuossa Tylypahkan pikajunassa ja Härin ilmiskooppi alkaa pitää kovaa ääntä, niin tietenkin ensimmäinen ajatus on se, että se pitää ääntä Lupinin takia, joka on niiden kanssa siinä samassa osastolla ja vähän epäilyttävän näköinen, kun se nukkuu ja sillä on risat vaatteet ja kaikkea, vaikka Lupinhan on ihana. Ja sehän soi Kutkan takia, mutta Kutkalle taas niin kuin sitä vähän piilotellaan, että se on pahis. Mutta joo, tässä on niinku aika selkeä sellainen juonen rakennuskuvio. Ja nyt kun sen näki, niin sitä ei voi olla näkemättä. Siis mä olen niin onnellinen siitä, että Harry ja Ron on Hermionen ystäviä, koska siis nehän tapattais itsensä ihan välittömästi ilman Hermionea. Silleen, että Ron on, että joo, että jos me ollaan Harryn kanssa, niin ei Sirius Musta uskalla hyökätä Harryn kimppuun. Te olette 13-vuotiaita lapsia. Ja tässä kohtaa vielä uskotaan, että Sirius Musta on paha pimeyden velho, joka on tappanut 13 ihmistä. Onneksi Hermione on muistuttamassa näistä elämän realiteeteista heitä. Siis mä ilahduin aivan valtavasti tästä koituksesta. Tässä ylärivillä lukee Local Deliveries ja alhaalla Long Distance. Ja se ylhäällä on pikkupöllejä ja ilmeisesti Trevor. Ja alhaalla on isoja pöllejä. Tää oli jotenkin ihan superhauska. Voi Hermione. Olenko minä tosiaan ainoa, joka on vaivautunut lukemaan Tylypahkan historiikin? Hermione puuskahti Harrylle ja Ronille. Todennäköisesti, Ron sanoi. Cedric Diggory mainitaan ensimmäistä kertaa. Harmi, että se kuolee jo seuraavassa kirjassa. Spoilers! Nyt on pitkä perjantai ja mä oon itse asiassa aika hyvin saanut urakoitua tätä Potteria eteenpäin. Mulla on pikkasen vajaa 3 lukua jäljellä nyt tätä toisen viikon lukukappaletta. Hyvä minä, mä saan sen varmasti luettua vielä nyt pääsiäisen aikana. Ja on sitten taas samassa tahdissa kaikkien muiden kanssa. Mä en itse asiassa muista, mitä mä oon viimeksi kertonut teille, mutta nyt vähän saatte teitä koostettuja ajatuksia viime sivujen asioista. Ensinnäkin, kuinka kriipejä on ankeuttajat? Ja kuinka nerokas se suomennos on? Mä tykkään tosi paljon siitä ankeuttaja-sanasta. Mutta joo, siis kun ne tuli tonne junaan, niin oikein niin kuin jotenkin pystyn fyysisesti tuntemaan sen, miten kauhealta se tuntui. Ja sitten taas toisaalta, ai että Lupin on ihana. Mä olin jotenkin unohtanut, kuinka paljon mä tykkään Lupinista. Siis mä tiedän, että kaikki aina hehkuttaa Lupinia, mutta mulle Sirius Musta on jotenkin aikaisemmin ollut niin tärkeä hahmo tässä niin kuin ylipäätään, että tää kolmas kirja on mulle ollut all about Sirius Musta. Mut nyt Lupin, se on täydellinen pimeyden voimilta suojautumisen opettaja. Se on jotenkin lämmin, huolehtivainen. Miksi sitä piti purra se ihmissusi? Miksi hänelle annettiin niin julma kohtalo? Ja toisaalta, miksi hän itse ottaa sen niin julmana kohtalona? Koska mun mielestä hän voisi aivan hyvin opettaa Tylypahkassa, vaikka hän on ihmissusi. Se on niin julmaa. Mitä muuta? No siis Kalkkaros, helkkarin ärsyttävä. Ritari Cadogan, super ärsyttävä. Punurmio, super ärsyttävä. Mä en kestä sitä ollenkaan.
Malfoy, super ärsyttävää. Anna Hagridin olla. Mun mielestä oli niin ihana, että Hagridista tuli opettaja, se oli niin innoissaan. Ja kyllä, Hagrid vetää välillä vähän överiksi. Mutta antakaa Hagridin olla. Antakaa sen opettaa hevoskotkista, eikä fletkumadoista. Malfoy, jälleen kerran todella ärsyttävä. Siis, minulla on käsi vielä kipeä, en voi pelata hoispausta. Siis anteeksi nyt vaan, te ette ole keskeyttänyt pelejä aikaisemmin, vaikka joku on yrittänyt kirota Harryn luutaa. Ja joku on kironnut ryhmyn hyökkäämään todella väkivaltaisesti Harrya kohti. Mut joo, kyllä voidaan muuttaa otteluohjelmaa, koska Malfoylla on vähän käsi kipeä. No logic here. Se myös mitä mä mietin, on se, että... No siis, mähän samaistun hyvin paljon Hermioneen, ja tuohon myös, että pakko opiskella ihan hirveästi ylimääräistä ja kaikki kiinnostaa. Samaistun vahvasti. Mutta mä en ymmärrä, miten ikinä on suostuttu siihen, että se saa suorittaa ne kaikki opinnot, varsinkin kun se tarvii sitä ajankääntäjää siihen. Siis ehkä se olisi voinut tenttiä niitä, mutta mä en vaan niinku jaksa uskoa, että kukaan vastuullinen aikuinen ihminen, pedagogi, pätevä opettaja, olisi vaan silleen, että joo, kyllä se ihan on ok, että sulla on maanantai-aamuna kello 9:03 luentoa samaan aikaan. Sitä paitsi, jos sä käännät aikaa, niin sähän tavallaan elät ne 3 tuntia uudestaan, ja ethän se varmaan saa uutta energiaa. Eli Hermionen päivät kestää monta tuntia enemmän kuin muiden päivät. Eli se on varmasti jatkuvasti ihan järjettömän väsynyt ja nälkäinen. Ja sit sillä on vielä ne kaikki läksyt. Kuka antaa tehdä tollasta? No tietenkin Tylypahka. Siellä nyt ei ole aikaisemminkaan kauheasti mietitty opiskelijoiden hyvinvointia. Hei taas Tylypahkan. Tällaiset järkevät päätökset. Harry tiesi, ettei kannattanut toivoakaan ottelun peruuttamista. Huispausmatseja ei peruuteltu sellaisten pikkuseikkojen kuin ukon ilmojen vuoksi. En tiedä, kuinka hyvin velhoille opetetaan luonnonilmiöitä, mutta mä sanoisin, että ukon ilmalla on aivan sairaan vaarallista lennellä ilmassa luudalla. Tää ihmissudenkuva on tosi omituinen. Siis mä ajattelin todellakin, että ihmissudet näyttää niinku enemmän susilta kuin tällaisilta sekasikieltä. Tää on jännä nyt, kun tietenkin tiedän, että Lupin on ihmissusi, niin tulee vaan sellainen fiilis, että miten mä en oo aikaisemmin tajunnut, tai siis silloin kun mä luin tätä ekan kerran, niin mitä mä en tajunnut, että Lupin oli ihmissusi. Toki mä olin silloin alakouluikäinen, mutta toi Kalkkaros niin tarkasti jotenkin korostaa sitä ihmissutta, että siinä olisi todellakin pitänyt hälytyskellojen soida. Ja sitten oli vielä se kuu, mörkö, joka muutti kuuksi ja kaikkea muuta. Miten on mahdollista, että Hermione on ensimmäinen ihminen, joka keksi laittaa tämän tarttumatun taian Harryn laseihin? Luulisi, että huispausjoukkueessa on aikaisemminkin ollut silmälasipäisiä ihmisiä. Ja että vähintään McCarmiva olisi vinkannut tästä, koska hänelle selvästi rohkelikon huispausjoukkue on tärkeä. Okei, siis tätä peliä ei keskeytetä edes vaikka sinne kentälle. Tulee noin 100 ankeuttajaa. Ja yksi pelaaja putoaa luudalta. Ei, Puuskupuh voitti reilusti. Sitä paitsi kuinka vähän ne pelaa niitä otteluita, että yksi häviö on tavallaan näin ratkaiseva, että ne ei voisi voittaa. Miksi ei pelaa useampia pelejä? Siis pelaat ne vaan sillä tavalla, että niin kuin jokainen kerran toisiaan vastaa. Niillä on koko lukuvuosi aikaa, miksi ne ei pelaa useammin? Ja mua surettaa ton luudan puolesta. Voi Nimbus 2000. On muuten aika jännä, että 50 jalkaa ei ole suomennettu. Toisaalta tässä puhutaan tosi paljon jaloista ja tuumista ja ties mistä kaikista noista mitoista. Mikä on tavallaan vähän ärsyttävää, koska mulle pientäkään idea, että kuinka paljon 50 jalkaa. Mutta toisaalta ehkä on ajateltu, että se luo sellaista brittiläistä tunnelmaa tähän. On tietysti tosi ystävällistä Frediltä ja Georgeilta antaa Kelmien kartta Harrylle, mutta me ei oikeastaan enää tarvita sitä. Ja osataan se jo ulkoa. Mutta että Kelmien karttahan näyttää myös, missä ihmiset liikkuu. Ja koska Fredillä ja Georgeilla ei ole näkymättömyysviittaa, heille olisi ehkä ihan hyvä tietää, että onko kulman takana jotain velhoja tai norriska. Mutta toki olen iloinen, että he antoivat sen Harrylle. Ja miten ikinä Fred ja George on muka keksinyt noi taikasanat, jolla siihen saa ilmestymään sen Kelmien kartan?
Tuossa on aika monta sanaa arvattavaksi. Ankeuttajat partioi Tylyahossa heti auringonlaskusta alkaen. En tiedä tietenkään, miten Englannista laskee aurinko, mutta aloin miettiä, että jos joulun aikaan Suomessa tulisi ankeuttajat kadulle heti, kun aurinko laskee, niin en mä pääsisi edes töistä kotiin turvallisesti. Miksi Harry ei hakenut näkymättömyysviittaa ennen kuin se lähti Tylyahoon? Siis se todellakin jäisi kiinni tosta, joku kantelisi todellakin joku luihunen, että se on siellä vaikka silleen lupalappua. Ja sit toiseksi, onhan se nyt aivan sairaan epäilyttävää, että siellä on todella kylmä ja koleaa ja kaikki muut on sonnustautunut hirveisiin viittoihin ja huiveihin. Mut Harry on sisävaatteissa. Siis se niin jäisi kiinni tosta. Miksei se hakenut sitä näkymättömyysviittaa? Harry just salakuunteli, kuinka Sirius Musta petti sen vanhemmat. Mukamas me toki tiedetään, että oikeasti se oli Peter Piskuilan. Mut vähän olisi hirveätä kuulla tollasta. Jotenkin mä oon nyt tosi surullinen. Mua surettaa se, että Harry ei tunne sen vanhempia. Mä surettaa, että se on orpo. Ja nyt mä alkoi surettaa Sirius Musta, kun Harry katsoo sen vanhempien hääkuvaa, jossa Musta on bestmanina. Millaisen elämän Sirius olisi voinut saada, jos Voldemort olisi tuhannut kaikkea? Se oli komea. Ne olisi varmaan ollut tosi onnellisia, se olisi ollut Harrylle ihana kummiseta. Ehkä sekin olisi perustanut perheen ja tehnyt töitä. Mitä töitä Sirius Musta edes teki? Tai sen puoleen, mitä Potterit teki Lily ja James? Varsinkin kun niillä oli niin jäätävä omaisuus jättää perinnöksi. Onko sitä koskaan kerrottu, mitä ne teki työkseen? Toffee lausui aika enteellisiä sanoja. Minun on sanottava, että tiedätkö, kuka yksin ja ystävättömänä on asia sinänsä, mutta antakaapa hänelle luotettava käskyläinen takaisin, niin minua puistuttaa ajatellakin, miten nopeasti hän voi nousta jälleen. Aha, mut sä et uskonut sitä silloin, kun se oikeasti tapahtui. Kun Harry kertoi sen sulle, vaan sä olit ihan tosi typeränä apinana siellä taikaministeriön johdossa. Itseään en sitä tajunnut, kun lapsena tätä kirjaa ensimmäistä kertaa luin, mutta olisi kauhean kiinnostava tietää, että kuinka moni ja minkä ikäisenä on tainnut ensimmäisellä lukukerralla yhdistää sen, että Ronin rotalta puuttuu yksi sormi ja se, että Peter Piskuilanista jäi jäljelle sormi, joka oli pakattu rasiaan. Tuo on niin pieni asia, vaikka sitä toistetaan monta kertaa, mutta se on niin pieni asia, että onko sitä mahdollista tajuta ensimmäisellä lukukerralla. Jos joutuu jästimaailmassa joskus odottaa, niin nämä joutuu myös taikamaailmassa. Siis tämä Hiinokan ja Malfoyn kohtaaminen tapahtui joskus syyskuussa. Ja sitä asiaa käsitellään 20. päivä huhtikuuta. Ihan pikkainen odotusaika, etenkin jos ajattelee, että se eläin olisi oikeasti tosi vaarallinen, niin luulisi, että se olisi ihan hyvä tehdä vaarattomaksi vähän aikaisemmin. Ai, spontaani naurureaktio. Mä olin ihan kokonaan odottanut tämän. Hagrid on surullinen, koska kukaan ei tykkää hänen tunneistaan. Mut sit, no, me tykätään niistä, Hermione valehteli Oitis. Joo, ne on mahtavia, Ron sanoi ja pani sormet pöydällä ristin. Miten fletkumaidot voi? Kaikki kuoli, Hagrid sanoi synkkänä. Liikaa salaattia. Koska siis kaikki, mitä ne on nyt tehnyt syksyn aikana noilla tunneilla, on se, että ne on syöttänyt fletkumaidoille salaattia. Ai. Tällaisista kohdista mä erityisesti tykkään Potterissa. No niin, sain nyt sitten luettua kirjan puoliväliin, eli ensimmäisen ja toisen viikon kappaleet on luettu. Ja vielä ajoissa, nyt on vasta perjantai, ei tullut edes kiire. Vitsi mä tykkään, niin varsinkin nyt kun luki tosi pitkän pätkän, mä oon lukenut oikeastaan koko aamupäivän tätä kirjaa, niin on ihanaa jotenkin oikeasti syventyä tähän kirjaan, koska nyt nämä meidän lukukappaleet alkaa olla vähän pidempiä. Noin kaksi ensimmäistä kirjaa oli niin lyhyitä, että musta tuntui, että kun mä luin niitä viikon lukuosuuksia, niin se ehti loppua aina, just siinä kohtaa, kun mä olin tavallaan niin kuin pääsemässä siihen hypeen mukaan. Mutta nyt on paljon jänniä asioita tiedossa. Just vietettiin joulua Tylypahkassa. Harry sai tulisalaman, joka sitten myös takavarikoitiin. Mutta mä odotan kyllä tosi paljon, että päästään nyt tapaamaan Sirius Musta. Ja Sirius ja Lupin kohtaa vihdoinkin. Viikko numero 3 alkaa. Joulu on ohi. Ron ja Harry ei puhu Hermionelle, koska Hermione kertoi McCarmivalle tulisalamasta. Ja McCarmiva
takavarikoisen luuden tutkimuksia varten. Lupin alkaa myös vihdoinkin opettaa Harrylle suojeliusta. Ja Lupinista tuli mieleen, että mun mielestä on aivan loistavaa, että Hermione tietää jo tässä vaiheessa, minkä takia Lupin näyttää sairaalta, mutta hän ei suostu kertoa sitä Harrylle ja Ronille, koska he nyt on väleissä. Ja sit kun mä vaan mietin, niin miten Ron ei tajua sitä ihmissusijuttua, koska sille kuitenkin taikamaailma on tuttu, niin luulisi, että se jotenkin osaisi vähän yhdistellä lankoja tai johtolankoja. Velhomaailman ihmeisiin perehdyttävä tutkinto mainittu, eli VIP, eli englanniksi OWL, eli se mitä mäkin oon just nyt suorittamassa. Odotum suojelius on ehkä mulle kaikista tärkein ja jotenkin rakkain loitsu. Sen takia tietenkin, että sillä on niin suuri merkitys tässä kirjassa, mutta siitä myös opetellaan aika pitkään. Tosin täytyy sanoa, että mä aina välillä sanon sen oudotum suojelius. Mä oon yllättävän paljon lukenut joskus lapsuudessa väärin näitä termejä ja loitsuja ja nimiä. Jotenkin niin omituista, että Harryn motivaatio tähän suojeliuksen oppimiseen on toi Korpin kynsi vastaan rohkelikkopeli. Siis jos ne ankeuttajat saapuisi sinne pelikentälle, niin olisiko se mukaan oikeasti Harryn tehtävä taikoo ne pois? Eiköhän siellä nyt joku vähän taitavampi velho pystyisi pikkasen nopeammin reagoimaan tilanteeseen? Mutta ei tietenkään, koska kyseessä on tylypahka, jossa asiat tehdään oppilaiden turvallisuus ehdottomasti vaarantaen. Mä aloin myös miettiä, että mikä olisi mulle se kaikista onnellisin muisto, jota mä ajattelisin, jos mä yrittäisin taikoa suojelijusta. Tosi vaikea jotenkin päättää yhtä ja jotenkin, että pystyisi ihan täysin palauttamaan ne kaikki tunteet mieleen, mitä silloin oli. Jotenkin kauheita ajatella, että Harryhän ei tosiaan niin kuin ole koskaan kuullut vanhempiensa ääniä, paitsi näissä muistoissa, ja ne on niin kuin niitä viimeisiä hetkiä. Et mä voin hyvin kuvitella, että tavallaan Harry toivoisi, että se voisi kuunnella noita ääniä enemmän, varsinkin nyt, kun se kuulee ensimmäistä kertaa isänsä äänen, mutta ethän sä tietenkään halua kuulla sun vanhempien viimeisiä kauhun sekaisia sanoja. Hermione vastaamassa nojaa pakertamalla ahkerasti ja näyttämällä sä tosi väsyneeltä. Kuulostaa todella tutulta. Tosin mulla tää vaihe ei ehkä vielä 13-vuotiaana koittanut, vaan lukiossa ja yliopistossa. Mä en ole ehkä vielä tarpeeksi kehunut näitä kuvituksia tämän kirjan osalta, mutta tässä oli mun mielestä loistava ratkaisu. Tässä on kalmakoira, kalmakoiran keskivartalo ja häntä. Tosi kiva taitto ja tosi kiva kuvitus. Luiset vastaan rohkelikko. Huispausmatsi, joka rohkelikon pitää voittaa yli 50 pisteellä, niin ne voittaa mestaruuden. Koska nämä riittää, että sä pelaat 3 ottelua kaudessa. Mä en edelleenkään ymmärrä tänään systeemiä. Mä myös ärsyttää se, kuinka likasta peliä Luihunen pelaa. Ne onneksi saa nyt tietenkin noita rangaistusheittoja. Sellainen on sentään keksitty. Mutta sit mun mielestä ärsyttää, että Fred ja George vastaa yhtä väkivaltaisesti. Eli sitten myös Luihunen saa niitä rangaistusheittoja. Silleen cool down, Weasleyt. Hoitakaa teidän oma tontti ja älkää menettäkö tolla tavalla hermoonne. Ja nyt Malfoy roikkuu Harryn luudassa niin, että sieppi katoaa. Tää on niinku totta. Siis ihan oikeesti, niin nää pitäis antaa jotain jäähyjä noille Luihosille. Ei tää peli etene tolla tavalla. Mä oon niin onnellinen, että Wood voitti mestaruuden. Se todellakin ansaitsi sen. Ja kyllä noin muutkin pelaajat toki, mutta Wood odotti sitä niin paljon. Ai että mä olin unohtanut, että super on lyhenne, se uskomattoman paha, erittäin raskas tutkinnosta. Mä oon kyllä vähän sitä mieltä, että tämän kasvihuoneen osalta Jim Kane mielikuvitus on lähtenyt pikkasen laukalle. Ei se nyt oikeasti mikään tuollainen avaruusalus voi olla. Mä ymmärrän, että Harrylla menee pasmat sekaisin, kun Hagridilta tulee kirje, että hiinokka telotetaan. Mutta siitä huolimatta, miten se ei käy sanomassa Dumbledorelle tai McCarmivalle tai ihan kenelle vaan, että hei, Punurmio ennusti, että Pimeän Lordin ystävä tai apulainen nousee ja palaa ja auttaa Pimeää Lordia nousemaan tänään, ennen puoltayötä. Luulisin, että tollainen asia ei unohtuisi sille ihan sekunnissa. Siis kerrankin Harry voisi olla järkevä ja kertoo jollekin aikuiselle. Jos 4 keskenkasvusta opiskelijaa osaisi tehdä kelmien kartan, niin minkä takia joku opettaja ei tee sellaista ja anna vorolle, tai ylipäätään vaikka kaikille opettajille,
Että niin olisi vähän helpompi valvoa sitä, että ei oppilaat vaikka lähde ihan minne tahansa hortoilemaan. Vai onko se taas Dumbledoren selitteitä? Täytyy antaa oppilaille mahdollisuus lähteä väärille teille. Ei voi tehdä liian helpoksi vorolle sitä, että voro saisi ne kiinni. Mutta telaitus tapahtuu äkkiä ja siististi. Siis katkaisemalla hevoskotkan kaula kirveellä. Mä väitän, että se kävisi helpommin ja siistimmin. No tietenkin avarakevadralla, mutta sitä ei ehkä kukaan uskalla sanoa tai halua. Mutta sitten myös myrkyllä. Eikö myrkky olisi vähän armeliaampi? Mähän on lapsena pelännyt aivan todella paljon koiria. Enkä siis edelleenkään pidä kauhean kovaäänisistä ja hyppivistä ja murisevista isoista koirista. Niin siis tollain, että jostain pimeydestä tulee valtavan kokoinen musta koira, joka hyökkäisi kimppuun ja lähtisi raahaamaan tällipajun juurakon alle, niin kuulostaa mun mielestä aivan painajaismaiselta. Melkein yhtä hirveältä kuin ne jättiläishämähäkit. Mutta vaan melkein. Mutta jos Hermione haluaa lähteä hakemaan apua ja Harry ei halua jättää Ronia yksin sen koiran kanssa, niin minkä takia ne ei tee sillä tavalla, että Harry jää sinne auttamaan ja Hermione lähtee hakemaan apua? En tässä nyt taas mitään järkeä, että ne on kaikki kolme siellä vaarassa. Eikä kukaan ole auttamassa. Ja ne on 13-vuotiaita. 13. Rääkyvä Röttelä. Yksi sarjan mahtavimmista nimistä mun mielestä. Mä en kyllä jotenkin edelleenkään hyväksy sitä, että Siriuksen tukka olisi muka kyynärpäiden tasalle. Siis se on superpitkä. Ja onhan sillä toki ollut aikaa kasvattaa sitä siellä Azkabanissa, mutta ensinnäkin tää ei vastaa mitenkään mun kuvitelmia. Ja toiseksi, eihän kaikilla edes kasva noin pitkäksi, vaikka kasvattaisi niitä kuinka monta vuotta tahansa. Hän oli unohtanut taijat. Hän oli unohtanut olevansa lyhyt, laiha ja 13, kun taas Sirius oli pitkä, täysikasvuinen mies. Musta tuntuu, että Harry unohtaa aika usein nämä tosielämän realiteetit. Okei, tämä kuva on myös todella kriipi. Toki musta tuntuu, että mun kuvitelmissa, varsinkin lapsena, niin mä en ehkä tajunnut, että kuinka paljon 12 vuotta Azkabanissa vaikuttaa ihmiseen. Ei ihme, että on vähän ihmishirviön ja vainajan näköinen. Mä tykkään tästä leikistä. Lupin tuli paikalle. Ja tietenkin, koska kahdessa edellisessä kirjassa pimeyden voimilta suojautumisen opettaja on kirjan loppuvaiheessa osoittautunut tosi isoksi pahikseksi, niin totta kai se ensimmäinen ajatus oli se, että ei jumakauta, Lupin on Siriuksen kanssa kimpassa ja ne on molemmat pahiksia. Mutta onneksi me tiedetään, että Lupin ja Sirius on molemmat hyviksi. Ärsyttää se Peter. Tosi paljon. Ärsyttää. Edelleenkin. Ja se, että se karkaa. Ja että, no mut ei mennä siihen vielä. Se on vasta ensi viikon lukukappaleissa. Aika kiinnostavaa, että Ronin suhtautuminen ihmissusiin on näin jyrkkä. Kun mä oon ajatellut, että Weasleyt on tosi suvaitsevaisia ja ymmärtäväisiä, mutta tässähän se kohtelee niin kuin ihmissutta ihan tosi törkeästi. Ja sitten mä mietin sitä, että onko Hermione vihanen Lupinille vaan sen takia, että se luulee, että se on auttanut Siriusta murhaamaan Harryä, vai että onko silläkin ennakkoluuloja ihmissusia kohtaan. Se taas ei olisi yhtään Hermionen tapasta, koska se kuitenkin suhtautuu tosi empaattisesti esimerkiksi kotitonttuihin. Ja eihän se ihmissutena oleminen ole niinku kauheeta, jos sen vaan pitää aisoissa, niin kuin Lupin pitää. Ja nää nyt siis ainakin aukeaman verran on silleen, että anna minulle tilaisuus selittää, jos vain annat minun selittää. No selittäkää! Sanokaa, niin kuin, älkää odottako, että ne on silleen, että okei, selittäkää. Vaan rääkäskää se totuus ilmaan. Minna tosiaan suunnitteli tämän lukumaratonin ja jako nämä luvut. Ja nyt mä vihaan Minnaa. Koska se teki tämän viimeisen katkon just tähän kohtaan, kun selviää, että kutka on Peter. Mä haluaisin lukea eteenpäin. Mä en todellakaan malttaisi, nyt on torstai, odottaa maanantaihin asti. Mut mun on pakko. Onneksi mulla maanantaina itse asiassa vapaa päivä, niin mä ehkä vaan luen koko päivän, että mä saan ton kirjan loppuun. Koska nyt alkaa ne jännittävät kohdat. No, kyllä te tiedätte, mitä siellä kirjan lopussa tapahtuu. J.K. Rowling on palannut Twitteriin ja tällä kertaa se twiittailee ihan niinku kiinnostavia juttuja. Joku oli kysynyt siltä, että mikä sen kirjoista oli helpoin kirjoittaa. Ja se vastaa, että Pottereista Azkabanin vanki, mikä sopii hyvin nyt tähän tämänhetkiseen kirjaan. Hän oli silloin taloudellisesti saattaessa turvatussa asemassa,
Pottermania ei ollut vielä ylitsepääsemättömän suurta, ja sen tytär oli aloittanut koulussa. Ensimmäistä kertaa hänellä oli tunteja päivässä kirjoittaa, ja tuntui, että se kirja kirjoitti itsensä. Tämä on itse asiassa tosi kiinnostava fakta. Ja nyt mä aloin miettiä, että onko Rowling kirjoittanut, tai onko siitä kirjoitettu kirjaa, siis siitä pottereiden kirjoittamisen prosessista. Siis vähän samalla tyylillä, kun on Jaana Kapariatan Pollomuhku ja Posityyhtynen. Sellainen kirja kiinnostaisi kyllä. Nyt alkaa neljäs eli viimeinen viikko Harry Potter ja Azkabanin vangin parissa. Mä oon niin innoissani, me saadaan vihdoinkin tietää totuus Siriuksesta, tai siis lähinnä Harry saa tietää. Mulla oli siis sellainen haave, että mä lukisin tän ihan loppuun nyt tänä yhtenä päivänä, nyt maanantaina. Ja mä oon varustautunut tähän asiaan kuuluvalla tavalla. Mulla on jäätelöä ja pensasmustikoita ja vähän kokista viinilasissa. Mun olisi pitänyt syödä kasvissa se keittoa. Nyt on lounasaika, mutta todellakin syönyt herkkuja ja alan lukea tätä. 18. luku. Kuutama, matohäntä, anturajalka ja sarvihaara. Tästä lähtee aiottamaan niin innoissani. Hermione sanoi, että tällä vuosisadalla on ollut vain 7 animaagia, mikä tuntuu tosi hassulta. Nämä on niinku niitä rekisteröityjä animaageja. Onko se animaagiksi muuttuminen oikeasti niin hankalaa, että ihmiset ei ryhdy siihen? Mutta ei se voi olla niin hankalaa, jos 3 koululaista, vaikka kuinka fiksuja olisikaan, niin pystyy tekemään sen. Vai onko sitten niin, että tosi monet tekee sen, mutta ei vaan rekisteröidy, mikä tuntuu jotenkin omituiselta? Toisaalta ehkä sitten vaan niin kuin aikuiset velhot ei halua animaageiksi, koska se voi mennä kauhealla tavalla pieleen. Mutta ehkä 15-vuotiaat ei tajua vaan pelätä. Erityisen paljon Kalkkaros inhosi Jamesia. Kateellinen hän oli, kun James oli niin lahjakas huispauksessa. Piste, piste, piste. Tiesikään J.K. Rowlingin tässä kohtaa, että Kalkkaros rakastaa Liliä edelleen ja aina. Tiedättekö, mä en ole sellainen ihminen, että mä niinku vihaisin muita ihmisiä. Niin sit tuntuu tosi omituiselta, että Kalkkaros oikeasti vihaa Jamesia, Siriusta, Lupinia, ehkä Peteriäkin. Näin monien vuosien jälkeen. Se, että sä oikeasti vihaat sun koulukavereita ja että se viha elää ja kasvaa sun sisällä monta kymmentä vuotta. Niin tapahtuuko sellaista oikeasti vai vaan kirjoissa ja elokuvissa? Kun sitä tapahtuu kirjoissa ja elokuvissa aika usein. Mutta en mä siis tosi elämässä törmää ihmisiin, jotka vihais toisiaan. Siis kyllähän jotkut ihmiset on tietty ärsyttäviä ja kaikkien kanssa ei tule yhtä hyvin toimeen. Mutta en mä kyllä keksi, ketä mä vihaisin. Niin kuin oikeita ihmisiä. Tietenkin Voldemortia mä vihaan tietenkin, mutta oikeista ihmisistä. No mä Trumpista tykkään, mutta en nyt voi tiedä, että vihaaks mä sitä. Kutka muuttui just Peter Piskujaaniksi. Olisi tosi kiinnostavaa tietää, että jos sä oot ollut 12 vuotta rottana, miltä tuntuu olla taas ihmisenä. Koska mä en usko, että se on kertaakaan muuttunut ihmiseksi tässä välissä, kun se on ollut kuitenkin Weasleyllä. 12 vuotta rottana, se on 12 vuotta esimerkiksi puhunut. Peterillä kävi tosi hyvä tuuri, että se päätyi Weasleyn perheeseen, koska Ron Weasleystä tuli Harry Potterin paras ystävä, ja se majaili samassa makuusalissa Harryn kanssa. Ja sitten taas toisaalta se oli ihan superhuono tuuri, että Sirius Musta sai ehkä niinku ainoan sanomalehden 12 vuoteen käsiinsä. Ja just siinä lehdessä sattui olemaan kuva Weasleyn perheestä Egyptissä, ja kutka oli siinä niin tarkkana, että sen puuttuva sormi näkyy. Aika paljon sattumia, mut mä annan sen anteeksi. Jälleen kerran ihan käsittämättömän hieno tää sivu. Tosin jumalauta mua ahdistaa, kun mä tiedän, että nyt kaikki lähtee meneen hirveällä tavalla pieleen. Miten ne ei muista, että Lupin muuttuu ihan kohta ihmistudeksi? Minkä takia ne kahlitsi Piskuilanin just Lupiniin ja Ronin, jonka jalka on säpäleinä, vaikka Lupin nyt on laittanut siihen lastaan? Miksi kaiken pitää mennä pilalle? Siis jos ne olisi saanut Peterin Azkabaniin, niin ehkä Voldemort ei olisi koskaan noussut uudestaan. Harry olisi voinut muuttaa Siriuksen luokse, okei, no tämän sarjan loppuosat olisi ollut kauhean tylsiä. Mutta silti, me olisi saatu onnellinen loppu. Mitä on niin hirveä, kun ankeuttaja yrittää suudella Harrya. Ai kauhean, mä vihaan ankeuttajia. Hei, niitä mä vihaan. Mutta jos mä jostain tykkään, niin siitä, että
ankeuttajien kohtaamisesta toipuu suklaan avulla. Ja tämä siirtorohkareelta vaikuttava suklaalevy, jonka Matami Pomfrey tuo, niin on jo lapsesta asti ollut mulle sellainen niin kuin ihana yksityiskohta tässä kirjassa. Hermione ja Harry on matkustanut ajassa taaksepäin. Ja Hermione sanoo, etkö ymmärrä, me rikotaan yhtä velhomaailman tärkeintä lakia. Kukaan ei saisi siirtää aikaa, ei kukaan. Ja silti Hermione saa ajankäänteen käyttöönsä ihan vaan perusopintoja varten. Ei mene läpi. Siis vaikka kuinka olisi mallioppilas, vaikka kuinka mä karmiva olisi sitä mieltä, että se on ihan ok, niin miten se muka saa ajankääntämen käyttöönsä? Ei mitään järkeä. Siis nämä kuvitukset on vaan niin upeita. Siis jotenkin kaikki se valo ja liike ja pienet yksityiskohdat, mitä näihin on saatu, niin ei voi kuin ihailla. Ja tääkin, aivan mielettömän hieno kuva. Me tapaamme vielä, hän eli Sirius sanoi. Sinä olet todella isäsi poika, Harry. Mutta edelleenkin, jos tylypahkassa pitäisi olla maailman parhaat taikasuojaukset ja puolustukset, niin miten on mahdollista, että sieltä voi noin vaan lentää pois hevoskotkalla? Ei käy järkeä. Mutta Siriuksen karkaamisesta varmaan tehtäisiin taikaministeriössä tosi iso tutkinta. Ja miten sitten siinä tutkinnassa ei kävisi ilmi, että Hermionella on ajankäännin? Koska kyllähän niiden sitten siinä kohtaa, kun mitkä ilmiselvät pakokeinot osoittautuu mahdottomiksi, niin niiden pitäisi alkaa katsoa niitä sellaisia vähän vähemmän selviä keinoja. Miten se ei muka missään kohtaa paljastu? Mä en kestä, miten surulliselta Lupin näyttää tässä. Mun sydän särkyy. Miksi sen pitää olla ihmissusi? Miksi velhot ja noidat on niin suvaitsemattomia? Miksi se ei saa jäädä tylypahkaan? Vitsi, nyt mä oon ihan kokonaan unohtanut tämän piskuillanin velan Härille. Oliko sillä joku merkitys tulevissa kirjoissa? Ehkä oli. Mutta ei varmaan mikään ihan valtavan suuri. Ehkä se kerran jätti sen tappamatta ja sitten se sen jälkeen yritti tappaa sitä. Miten mä voin unohtaa tällaisen? Mä oon siis selvästi lukenut niitä viimeisiä kirjoja ihan liian vähän. Ai että tää kirjan loppu saa mut ikävöimään kesää. Sitä, että linnut lentelee ja taivas on sininen ja on lämmin ja helteistä ja kukat tuoksuu ja on ihana olla ulkona. Nyt on vielä pikkasen turhan vilakka, mutta ehkä jo toukokuussa. Ehkä jo toukokuussa. Ja olipa kätevää, että rohkelikko voitti nyt huispausmestaruuden, että ne voitti tämän tupamestaruuden niillä pisteillä, koska tänä vuonnahan Dumbledore ei olisi voinut olla vaan silleen, että ja annan Härille 500 pistettä erinomaisista pelastusoperaatioista ja Hermionelle 300 pistettä ajanhallinnallisista taidoista. Koska kukaan ei olisi saanut tietää, että mitä ne on tehnyt. Mutta tällä tavalla tupamestaruus tietenkin taas rohkelikolle. Kiitos huispauksen. Oi Hermione. Kävin tänä aamuna tapaamassa McCarmivaa juuri ennen aamiaista. Olen päättänyt luopua jästitiedosta. Mutta sinähän sait kokeesta 320% oikein, Ron sanoi. Hermione on kyllä aika kone. Voi että tämä Siriuksen kirje Härille on niin liikkis. Ja se, että se antoi sille tämän luvan mennä tylyahoon. Mä olin myös ihan kokonaan unohtanut, että Ronin pöllö tuli Siriukselta. Oliko tämän nimi nyt se Positiyhtönen? Voi kun hän näyttää niin suloiselta. Siinä oli Harry Potter ja Azkabanin vanki. 5/5 tähteä. Ja kyllä, mä tykkäsin tästä enemmän kuin näistä kahdesta ensimmäisestä kirjasta. Ja nyt mä niin kuitenkin jää miettimään sitä, että minkä takia mä tykkään tästä kirjasta niin paljon. No ensinnäkin, me ollaan jo aika sisällä siinä velhomaailmassa, taikamaailmassa, että ihan kaikkea ei tarvi kertoa alusta asti. Sitten myös ton kirjan rakenne siitä, että toi juonen käänne siellä rääkyvässä röttelössä on niin valtava. Siis se, että Sirius Musta, jota on ajateltu, että se on hirveä pahis, se on tappanut
tämä kavaltanut Harryn vanhemmat, se yrittää tappaa Harryä, niin se onkin hyvis, se on ihana tyyppi. Se on tarjoamassa Harrylle paljon onnellisempaa kotia. Et vaikka mä nyt toki tiesin sen, niin se suunnanvaihdos on niin dramaattinen, että se tekee tosta kirjasta aivan mahtavan. Ja se, että se paljastaa tietoa, tai niin muuttaa sitä tietoa, mitä meillä on menneisyydestä, niin on myös kiinnostavaa. Et ei vaikka se, että Gilderoy Lockhart, joka nyt vaan oli tosi ärsyttävä tyyppi, niin paljastuu myös ärsyttävän lisäksi tosi vaaralliseksi ja epärehelliseksi ihmiseksi. Ei se ole niin iso järkytys tai iso shokki, iso juonenkäänne, mutta tää on. Siriushan on ollut mun lemparihahmoja, mutta täytyy sanoa, että tällä lukukerralla mä ehdottomasti tykästyin nyt enemmän Lupiniin. Lupin on fiksu. Hän käyttäytyy jälleen sopivalla tavalla. Toki Siriukselle sanottakoon se, että hän on ollut 12 vuotta syyttömänä Azkabanissa. Et se on varmasti myös vaikuttanut hänen persoonallisuuteensa. Mutta se, että en mä esimerkiksi voi niinku ymmärtää sitä, että minkä ihmeen takia Sirius saatteli Kalkkaroksen ihmissunden luokse, kun oli koulussa. Siis toi on sellaista jotenkin niin pahan tahtosta. Mä en ymmärrä, mikä aivotus saa ihmisen, vaikka kuinka te olisitte niin kuin vihamiehiä. Niin miten sä laitat sen sellaiseen vaaraan? Mutta Lupin on ihana ai, että mä rakastan Lupinia ja mä vähän jo suureen etukäteen hänen kohtaloaan. Tällaisia mietteitä mulla on nyt Azkabanin vangista tämän lukukerran jälkeen. Seuraavaksi on vuorossa Harry Potter ja liekehtivä pikari. Lord Voldemort palaa, me päästään näkemään huispauksen maailmanmestaruuskisat, mahtavat kolmivelhoturnajaiset. Seuraava kirja tulee todellakin olemaan paljon tummempi sävyneisempi kuin nämä kolme ensimmäistä. Odotan innolla. Joskin vähän kauhulla, koska se on paksumpi kirja kuin tämä, joten viikoittaiset lukuannokset ovat myös huomattavasti isompia. Hei, kerro kommentteihin, mitä mieltä sä oot Azkabanin vangista, ja heräskö jostain näistä mun ajatuksista tai kysymyksistä jotain ajatuksia siellä sun päässä? Olis ihanaa päästä puhua vähän lisää Harry Potterista. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moi moi!